Kato Jykä! Vanha homo! Mitä sä oikein duunaat täällä? Moi Eki. Mä teen tämmöstä luontodokumenttia, varsinkin noista linnuista, ne on mielenkiintoista. Vittu, ketä tollanen kiinnostaa? Ei ketään. Kuule Jykä, mulla on parempi idea. Ai jaa, no kerro pois. No se olisi semmonen kuin Ekin ja Jykän Extreme Show, missä mä ammun sua ja puukotan sua vitusti naamaa ja kidutan sua kaikilla mahdollisilla tavoilla. Osaatko sä sitten editoida sitä, että saadaan se näyttämään silleen tosi aidon? En osaa. Mutta eikö se olisi niinku kaikkien kannalta vaan helpompi, että tehtäis ne asiat oikeesti? Vittu jee! No okei, kuvataan vaan. Mitäs tässä nyt sitten ensimmäisenä tapahtuisi? No niin, tervetuloa Ekin ja Jykän Extreme Show! Kiitos vaan. On kiva olla taas tässä ohjelmassa. Vittu, oo sä hiljaa, saatanan läskihinttinä! Eli tässä ohjelmassa katsotaan, että kuinka paljon toi vitu Jykä kestää. Jykä, oot sä kunnossa? On se kunnossa, jatketaan! No niin Jykä, silmät vittu! Hei Jykä, janottaako? No hyvä, tästä saat! Pysy siellä! Ja ampu tulee! Ylös siitä! Lähdetääs tonne rannalle! Helvetti kun Jykä on niin läski, et se ei mene tänne. Mutta ei se mitään! Sitä on varten me on taas rahaa mukana! No niin, sinne niin! Ja sitten lähdetään! Lähdetään Jykä viimeiselle matkalle. No niin, hävitetään tää raaka vielä. No niin, kiitos vaan kun olitte mukana ja seuraavalla kerralla pistetään Jykän purkamista kuntoon. Vittu